toukokuussa näyttely Pasilan kirjastossa. Koko toukokuun ajan ne siirtyy kaksiosainen. Eli niihin tulee mielikuvitusolennoista. Tulee toukokuun ensimmäisestä päivästä 15 päivään. Sitten noista jumalista ja uskon taas tulee 15.30 päivään asti. Joo. Ja sitten kun täytyy vaan, onko se niinku alkas siis ensimmäisenä päivänä. Saattaa ensimmäisenä aukeaa päivänä toukokuussa alkaa siis näyttää.